Moikka! Mun nimi on Elli. Mä toimin Avonilla kouluttajana. Tällä videolla mä kerron Avonin helmikuun uutuustuotteista ja parhaista tarjouksista. Mennään suoraan noiden tuotteiden pariin. Ystävänpäivä ja Valentine's Day lähestyy. Huomaa sivulla 13 ihanat lahjakassit, joihin voit pakata isommat sekä pienemmät muistamiset. Myös Avon Care ruusuvettä ja sheavoita sisältävät vartalotuotteet, vartalovoide ja käsivoide löytyvät ihanassa ystävänpäivä limited edition pakkauksissa. Attraction tuoksulinja saa täydennystä helmikuussa Attraction Desire tuoksuista. Tuoksut löytyvät sekä naisille että miehille, ja tuoksunuoteista, naisten ja miesten tuoksuista, löytyy jopa kaksi samaa tuoksunuottia. Eli molemmissa tuoksuissa ovat nuotteina sekä mustakirsikka että meripihka. Miesten tuoksussa näiden nuottien lisäksi on orrisjuuri, ja naisten tuoksussa arabian jasmiini. Yhteisten tuoksunuottien vuoksi tuoksut on erityisesti suunniteltu pariskunnalle niin, että ne sointuvat hyvin yhteen. Naisten tuoksusta löytyy tuoksun lisäksi vartaloemulsio sekä minituoksu, ja miesten tuoksusta löytyy pesuneste hiuksille ja vartalolle. Planet Spaan The Freshness Ritual on virkistävä kasvojenhoitolinja. Tuotteet sisältävät moringan siemenöljyä, joka on antioksidanttinen ja rauhoittava raaka-aine. Tuotteissa on raikas ja virkistävä tuoksu. Ne sisältävät piparminttuöljyä, jota usein käytetään miesten ihonhoitotuotteissa. Voisin kuvitella hyvin, että poikaystävä saattaa eksyä myös näille puhdistus- ja voidepurkeille kutsumattakin. Suosittelisinkin tätä erityisesti unisex-ihonhoitolinjaksi raikkaan tuoksun sekä virkistävän tunteen vuoksi, jonka ne antavat kasvoille. Puhdistusvaahto on kasvoilla viilentävä. Se jättää ihon pehmeäksi ja puhtaan tuntuiseksi. Levitä tuote kosteutetuille kasvoille, puhdista iho ja huuhtele sen jälkeen vedellä. Kasvonaamio on täyteläinen kostumus ja ohut kerros riittää kosteuttamaan ja rauhoittamaan ihoa. Levitä siis ohut kerros puhtaille kasvoille ja anna vaikuttaa noin 5-10 minuuttia. Huuhtele kostumus sen jälkeen kasvoilta. Naamio sisältää piparminttuöljyn ja moringan siemenöljyn lisäksi myös vihreän teen lehtiuutetta. Käytin tässä videolla todella reilun määrän tuotetta, mutta pienempikin määrä riittää, jonka vuoksi naamio on myös todella riittoisa. Kosteusvoide on ohut, keelimäinen ja raikas koostumus. Se sisältää moringan siemenöljyn ja piparminttuöljyn lisäksi sheavoita, joka on ihoa hoitava raaka-aine. Koostumus imeytyy nopeasti kasvoille ja jättää raikkaan tunteen. Voide on erityisesti tarkoitettu ilta- ja yökäyttöön, mutta sopii myös erinomaisesti meikin alle ja päiväkäyttöön. Avon True Flawless -meikkivoide ei varsinaisesti ole uutuustuote, mutta se on täysin uudistuneessa pakkauksessa ja sen vuoksi halusin käyttää sitä tämän kuun meikkitutoriaalissa. Valitessani oikeaa sävyä itselleni, mä laitoin swatchit leukaluulle. Meikkivoide on hyvä mallata kaulan ja dekoltteen ihonsävyyn, jotta kasvot ja kaula näyttää samansävyisiltä.
Kokeilin ensin sävyjä Light Beige ja Nude, mutta ne tummuivat hieman liian tummiksi mun ihon sävyyn nähden. Päädyin lopulta sekoittamaan sävyjä Ivory ja Light Nude. Ivory on selkeästi vaaleampi ja kylmempi eli punaiseen taittava sävy, joka on oikeastaan mun ihon sävylle oikeampi sävy. Light Nude puolestaan tummempi ja enemmän keltaiseen taittava sävy. Mä halusin kuitenkin sekoittaa näitä kahta, että saisin lähempänä neutraalia olevan sävyn ja pikkasen myöskin sitä keltaisuutta eli lämpöä kasvoille. Mä sekoitin nämä koostumukset mun kädellä ja levitin sitten meikkivoiteen kabukisiveltimellä. Siveltimellä ja meikkisienellä saa vähän ohuemman kerroksen ja tuotetta ehkä kuluu vähän enemmän, kun sitä väkisin jää tuohon siveltimeen tai meikkisieneen. Sormenpäillä levitettynä saa peittävämmän lopputuloksen ja tuotetta kuluu vähemmän. Mä itse tykkään käyttää aina sivellintä apuna, ettei sormet ole ihan täysin meikkivoiteessa, mutta sitten silmien alle ja nenänpieliin, joissa on enemmän sitten tummuutta ja punaisuutta, niin mä teen vielä täsmäiskun ja levitän sitten sormenpäillä sen meikkivoiteen. Tämä Flawless meikkivoide peittää tosi hyvin. Se jättää mattapintaisen lopputuloksen ja meikki sekä iho todellakin ton meikkivoiteen nimen mukaisesti näyttää virheettömältä. Blush and Glow kasvomeikkipaletti sisältää 6 eri sävyä, eli 2 aurinkopuuteria, 2 poskipunaa ja 2 korostussävyä. Aurinkopuutereista toinen on hieman lämpimämpi mattasävy ja toinen puolestaan neutraali, hieman tummempi ja kevyesti helmiäinen sävy. Se tuo hohtoa kasvoille, mutta ei kimalla yhtään hileisenä. Mä käytin meikissä näitä molempia. Laitoin eka mattasävyä poskiluun alle ja kasvojen reunoille. Ja sen jälkeen tummempaa, hieman helmiäistä sävyä poskiluun päälle ja kasvoille tuomaan aurinkoista tummuutta ja heleyttä. Myös poskipunasävyjä mä käytin molempia. Tää hieman vaaleampi sävy, mä laitoin sitä koko poskipäälle. Ja sitten tätä kirkkaampaa pinkkiä, vähän tummempaa sävyä, laitoin ihan poskipään korkeimpaan kohtaan. Poskipään korkeimman kohdan löytää helposti, kun hymyilee, ja se on just se posken korkein kohta. Thank you.
Korostussävyjä löytyy myös lämpimämpi sekä kylmempi NS-champanjan sävyinen hohde. Siveltimellä levitettynä saa maltillisen hehkuun kasvoille ja sitten taas sormen päällä levittäessä, esimerkiksi silmämeikissä liikkuvalle luomelle, saa intensiivisemmän kimaltavan lopputuloksen. Mä käytin paletin kaikkia sävyjä ja myöskin silmämeikkiin kylmempää versiota, niin sitä laitoin liikkuvalle luomelle ja aurinkopuutereja kasvomeikin lisäksi käytin myöskin luomivakoon silmämeikissä. Mä sekoitin molempia sävyjä. Koska ripsiväreistä ei ole uutuuksia nyt helmikuussa, niin mä käytin mun yhtä lempparia, eli Mark Phenomenal ripsiväriä, jossa on tämmönen pieni, tarkka, kuminen harja. Tää erottelee ripset tosi kivasti, mutta antaa myöskin tosi paljon tuuheutta ja pituutta ripsiin. Tää on tosi helppo käyttää ja pysyy tosi hyvin, ei varise ollenkaan päivän mittaan. True Color klassikko huulipunat löytyy 5 eri sävyssä limited edition kukkapakkauksissa nyt helmikuussa. Koostumus on voidemaisen pigmenttinen ja kiiltävä ja erittäin kosteuttava. Siitä löytyy myös suojakerroin 15. Tällä hetkellä mulla on meikissä sävy Berry Bright, mutta mä näytän noi kaikki sävyt myöskin tässä vuorotellen. Rose Wine on ruusuinen Your Lips But Better-sävy, joka korostaa huulten omaa sävyä, ja se sopii loistavasti monelle eri ihonsävylle. Sävy Femme on todella kaunis punertavan ruskea nudesävy, joka ei ole liian lämmin kylmillekään ihonsävyille ja sopii sen vuoksi todella hyvin sekä kylmille että lämpimille ihonsävyille. Berry Bright on klassisen kylmä pinkkisävy. Wineberry on keskitumma marjapuuron sävy. Se sopisi loistavasti esimerkiksi aikuisen naisen juhlameikkiin. Cherry Lush on syvän kirsikkainen, kylmä sinipunainen sävy. Se on sävynä tosi imarteleva, tumma, kirkas sävy, koska kylmän sävynsä vuoksi se saa hampaat näyttämään valkoisemmilta. Tällaiset kylmän sävyiset siniseen taittavat huulipunat tekee tämän efektin, kun sitten taas punaiset, jotka taittaa keltaiseen tai oranssiin,
saattaa korostaa luonnostaan kellertävien hampaiden keltaisuutta. Tässä kohdassa näkyy hyvin, miten pigmenttisellä huulipunalla pystyy selkeyttämään ja rajaamaan huulia hieman yli, kuten tässä mä korostan ja piirrän tarkemmin esiin mun amorin kaarta. Jos haluat näin luoda vaikutelman suuremmista huulista, rajaa yli vain ylä- ja alapuolelta, eli juurikin aamorinkaaren sekä alahuulen alaosasta. Älä koskaan rajaa yli leveyssuunnassa, sillä suusta ei sillä tavalla voi tehdä suuremman näköistä. Se näyttää valitettavasti vain epäluonnolliselta. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Kommentoi tuohon alle, että mikä oli sun lemppari näistä uutuustuotteista. Seuraa meitä myös Instagramissa Avon Finland. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!